Moikka! Edelleen mä oon se Johanna. Mulla on vähän äänipainoksessa. Mulla tällä viikolla tuli ihan hirveä flunssa, niin tässä sä nyt ollaan sitten, mutta onneksi on jo helpottamaan päin. Tänään, kuten mä lupasin, että mun seuraavalla videolla, eli tällä videolla, niin mä reagoin musiikalliseuraajien musiikallyihin tai videoihin tai TikTokiin. Niin. Mä kysyin mun musikallista TikTokissa, että kenen mun seuraajan musikallia tai videoita tai TikTokia oh my god. Saa katsoa. Ja, tai mä kysyin, että kenen videoita saa katsoa. Niin. Ja tuli 800 kommenttia, että saa katsoa. Osa kyllä laittoi sinne, että ei saa katsoa ja osa toivoi, että kato. Nyt en ihan kaikki voi näyttää, mutta toki mä tästä lähtien sitten nyt aina voin näyttää sitten. Täällä ihan yhtä lailla teidän videoita. Se on vaan kivaa. Niin. Niin katsotaanpas nyt, mitä mä oon valinnut. Voi huo. Tällaista on välillä pitää ladata akkuja ja silleen, että ei. Ja mun, mä näytän ekana mun profiilin tässä ja uusimmat, viimeisimmän musiikallinen. No niin, ja ensimmäinen, kenet mä ajattelin näyttää, on TikTokissa nimellä Petra Pauliina. Ja Petrahan on mun entinen oppilas. The dance flow silly, the ladies gon' feel me, the fellas in the back, and they twistin' up a belly. Get silly, get silly. Siinä oli Petra, niin minkä seuraan Petraa. Ja kuten huomaa, että Petra osaa oikeasti tanssia. Se on eri asia kuvitella osaavassa tanssia, eri asia osata tanssia. Ne on kaksi eri asiaa kaikilla rakkaudella, mutta Petra oikeasti osaa tanssia. Mutta sitten seuraava, jonka näytän, on yksi mun aktiivisimmista seuraajista ollut jo ainakin puoli vuotta. Ja hän on tosi herättänyt tyttöjä, kun mä hänet tapasin Helsingissä, niin hän tuli mua rohkeasti stokkalle moikkaamaan. Hän oli aivan ihania piirustuksia ja hän on vielä taivaan voimistelussa. Hän on Veera Elenan. Kuten huomaatte, Veera on ihan törkeen notkea ja todella taitava. Niin menkää ehdottomasti seuraan Veera Elenan. Ja TikTokissa on erittäin hauska semmoinen kuin Luistin pingviinit ryhmä, se on tosi ihania tyttöjä muutenkin. Ne on laittanut paljon mulle viestejä, osa siitä ryhmästä, eikä kaikkia mä en sille niin tiedä, mutta osa on hirveän herttaisia ja ihania, ne ketkä mä tiedän. Ja siellä on yksi erityisesti kiinnittänyt mun huomioon. Mulla itse hänestä tulee vähän mieleen mun paras kaveri, lapsuuden kaveri Maija mieleen. Ja Maijakin pienä harrasti luistelua ja oli tämmöinen samanlainen vaalei, pienikokoinen, taitava. Eli mulla tuli vähän mun paras kaveri pienenä tästä henkilöstä mieleen. Ja hän on Janna ja nimimerkki on Skater Janna TikTokissa. Niin katsotaan tässä vähän luistelua. It's taking us higher, we are fighting for... Skater Janna, seuratkaa. Ja seuraava videoiden tekijä ei oikeastaan ole ihminen, mutta hän on oikein aktiivinen. Hän on paljon kommaillut, hän on tehnyt mukaan duettoja ja kaikkea muuta mukavaa. Mutta totta kai hänen taustalla on tietenkin joku ihana ihminen, joka on paljon ajatellut myös minua. Hän on Haikala. Seuraan Laali alaviiva. Ihana, niin herttainen. Ja seuraava sit videoiden tekijä on sellainen, jonka on myös pari kertaa tavannut livenä Oulussa, koska hän on oululainen ja koska mä olen Oulusta kotoisin, niin mä oon sitten vaan pari kertaa Oulussa nähty. Ja tää on silleen erityinen neito, että hän oikeasti olisi ollut hauska. Oikeesti, että se on tosi harvinaista heittäytyä. Niin hyvä itse tuntuu, että on rohkeinen heittäytyä ja tekee hauskaa videoita. Nuu, ui, nuumaan, nyt päivän leikit jää. Minä osaan tämän, se
on hienoa. Lauletaanko yhdessä? Tuo oli viihdyttävä oikeesti. Jennaa. Viimeistä viedään, mutta toki sitten jatkossakin mielellään näytän teidän videoita mun videolla ja reagoin niihin. Mutta seuraava video on myös aika vähän perinteisempää lipsyn, kun siinä on laulu taustalla ja sitten siinä on vähän transitions, siirtymiä. Mutta se ehkä niinkään paljon, mutta tää on erittäin söpö tyyppi, semmonen kuin Saana, ja käyttäjä on Saanavs. Miten te kaikki oottekin Vs, mutta jos kumpi on ihan Navs. Siinä oli Saana, ja musta toi video oli tosi kivasti. Siinä oli kivat ilmeet, Saana on söpö, se oli kivasti tehty, sillä oli hyvin lipsyyn kattu toi biisi, hyvä fiilis. Se oli ihan viimeisen hyvä. Mutta nyt kun mä alan hitilleen kiittelemään, niin tehdään se niin, että mä ensi videon sitten tossa toivon mukaan taas viikon päästä, eli kun mä tehdään joka viikko videota, niin mä voisin tehdä kysymyksiin vastauksia, että guu, että niin, laittakaa kiitos ihan mistä viestistä mä vastailen, niin kuin te olette huomannut. Ja laittakaa sinne alas kommenttia, että kysykää jotain. Kommentti, jos sä kysyt, saa laittaa kommenttiakin toki, mutta kysykää jotain kysymyksiä. Saa laittaa niitä snappiin, Johanna Seppis, Instagram, Johanna Seppis, musiikallyyn tai TikTokkiin myös saa laittaa Johanna Seppis. Niin mä sitten seuraavan videon voisin vastailla kaikkiin kivoihin kysymyksiin, joten nyt mä kiitän. Nähdään, kiitos.